miten vastata työhaastattelukysymyksiin. Työhaastattelu on monelle melko harvinainen tilaisuus, ja sitä kautta koko sen kulku voi olla vähän mysteeri. Seuraavassa annan muutamia vinkkejä, miten kysymyksiin voisi valmistautua. Kerro jotain itsestäsi. Hyvin tyypillinen kysymys, millä headhunteri aloittaa keskustelun. Ei ehkä kannata lähteä kertomaan koko omaa elämään kertaansa, vaan kannattaa pysyä aika lähiajoissa, pitää vastaukset lyhyinä ja varsin konkreettisina. Mistä pidät nykyisessä työssäsi? Tästä kysymyksestä minä tykkään todella paljon, koska headhunterina vastauksesi kertoo minulle siitä, mikä sinua motivoi. Mieti, mitä nykytyössäsi on sellaista, mitä ehkä tulevassa työssäkin tulet tekemään ja josta pidät. Miksi meidän tulisi palkata sinut? Kehotan tässäkin olemaan mahdollisimman konkreettinen. Kerro niistä saavutuksistasi, mitä olet saanut aikaan. Ole mahdollisimman tarkka. Jos mahdollista, käytä myös numeroita. Mitä haluaisit palkaksi? Kuukausipalkkasi kerrotaan noin 1,5 ja siitä tulee yrityksen kustannus sinusta. Kannattaa siis miettiä, mitä yritys sillä rahalla saa. Kertoa aikaisemmista kokemuksista, saavutuksista ja osaamisista ja tuloksesta, jota olet saanut aikaan. Miksi sinulla on aukko CV:ssäsi? Tänä päivänä aukot CV:ssä ei ole mikään yllätys headhunterille. Kerro sen sijaan, miten tilanteeseen tultiin, mitä teit sinä aikana, kun et ollut työssä ja miksi ollaan tässä ja nyt. Mitkä ovat sinun heikkoutesi tai kehityskohteet? Jokaisella meillä on kehityskohteita ja kukaan meistä ei tule koskaan valmiiksi. On hyvä tunnistaa omat vahvuudet, mutta myös heikkoudet ja olla valmis keskustelemaan niistä. Ennen kaikkea vastaa kysymyksiin rehellisesti, avoimesti ja jätä positiivinen muistijälki.